Moi ja tervetuloa mun uudelle ja varmaan ekalle videolle. Mä nyt tein tän YouTube-kanavan ihan vaan sitä varten, koska mä oon ihan pienestä pitäen halunnut olla YouTubettaja. Ja nyt se toteutui. Tai no en mä tiedä. Katsotaan miten tulee seuraajia. Toivottavasti paljon ja kiitos kaikille, jotka alatte seuraa mun kanavaa, vaikka nyt tuli muistikatkos. Mä tein nyt tällaisen esittelyvideon. Mä kävin äsken suihkussa, sen takia mulla on märät hiukset, niin kuin näette, ja mä en tiedä miksi, mutta joka ikinen kerta, kun mä teen videoita, mä jäppään liikaa tai sitten räplään jotain esim. Mun harjaama. Mä löin mun harjalla äsken mun nenää. Okei joo, eli siis mun niinku ihan oikea nimi on Netta. Sori. Ja mä oon 12-vuotias kutosella. Täytän 13 sitten syyskuussa vasta, että on tässä nyt vielä aikaa. Mun lempiväri on pinkki ja tulee varmaan olemaan kauan aikaa pinkki. Mun lempiruoka on sushi, lempieläin on, mä en osaa päättää näiden 3 välillä, mutta silti lempieläimet on koira, pupu ja kissa. Mä en tiedä, onko niinku kissa silleen ehkä kakkossijalla, jos pitää päättää, mutta koiraa ja pupua en osaa sanoa. Ja silleen, ehkä, jos mä nyt tällä hetkellä sanoisin, niin pupu, koira, kissa, niinku pupu 1, koira 2 ja kissa 3. Mä muutos löysin mun repun pohjalta rahaa. Vaikka kyllähän mulla on rahaa aika paljonkin. Mutta en kerro kuinka paljon. Rahaa ei tässä paljon ole. Tässä on 2 euronen. Eli 2 euroa, 1 euro, 3 euroa siis. 20 senttiä, 20 senttiä, 10 senttiä ja 25 senttistä. Eli 3 euroa 60 senttiä. Mun 20 senttinen tippu. Joo, älkää välittäkö tosta tai tosta, niinku ton mä oon varmaan tehnyt 4 tai 3. Ton mä tein mun mielestä 3 tai 2. Mä en tiedä, mutta joo, ne on vanhoja ja mä en oo jaksanut ottaa niitä pois. Enkä kyllä halua. Tai ehkä haluan. En mä tiedä. Mutta mulla on Eevee, mun lempipokemon on Eevee ja mun lempieläin on Eevee. Ei mä sanoin niin. Ja sit mulla on täällä Squirtle. Mä oon voittanut nää Powerparkista. Powerparkista mä tykkään käydä, mutta mä oikeesti vihaan. Laitteita, jotka menee pää ylös alas ja varsinkin vuoristorataan. Mä tyylin pyörtyisin siinä matkassa, koska joo mä oon nössö, mä tiedän. Mutta kun mä menin puuvuoristorataan, mä en tiedä. Niin kun, musta tuntuu, että oikeesti, että mä pyörryin siinä matkalla. Ja siis, kun mä katon tälleen, mä en tiedä, niin näyttääkö siltä, että mä katon kameraan vai niin itteeni, koska mä katon tällä hetkellä itteeni suoraan silmiin. Ja niin mä näytän itteeni tohon suoraan silmiin, niin se kamera on niin tossa. Mutta jos mä katon näin, kyllä tässä pienenee huomaa. Mutta joo, sori jos mä katon nyt todella paljon itteeni silmiin, koska mä en oikein osaa kuvata silleen, että mä en kattoisi itteeni. Mä todella usein kuvaan tälleen, että mä katon itteeni. Ja joo, tää on taas jäppäämistä, mutta mä samalla kerron itsestäni, että... Mutta joo, mä voisin tehdä tässä samalla meikkirutiinia. Siis what? Niin voisin tehdä skincarein tässä samalla, niin ei tule pelkästään vaan tällaista videota, missä mä vaan jäppään pelkästään. Mä rakastan smoothien juttuja, varsinkin tätä persikka-juttua. No tämän vääristä tiedätte kyllä. Sitten jos ette käytä smoothien tuotteita ja haluaisitte käyttää jotain skincare-juttuja, ihonhoitojuttuja, niin kantti ostaa smoothia. Mä tiedän, että se on kallista, se maksaa 10-20 niinku sellainen. Se on kyllä kallista, mutta tosi hyvää. Tää on ihanan maitomainen ja tää sopii tosi hyvin. Mä tiedän, tää ei ole kaupallinen yhteistyö, mutta silti kannattaa. Ja tätä mä rakastan. Tää on mun lemppari, tällainen serumi. Ja sitten vielä, ei vieläkään yhteistyö, mutta Nivea Soft Rasva. Se on paras rasva. Ainakin mulle, koska hello, I am there.
voisin ehkä laittaa hiukset kiinni, niin mä saisin. Mutta mä en jaksa hakea mitään, millä mä laitan hiukset kiinni, joten mä laitan ponnarilla. Elikkä siis näin. Koska minä en jaksa laittaa sitä toisella tavalla. Mutta mulla on yksi ehto tähän myös. Siis sit, kun mä saan 1000 tilaajaa, niin mä elän päivän tämä päässä. En ota sitä kertaakaan pois. Ihan sama kuka näkee. Ja mä en elä päivää vaan tää päässä vaan kotona. Mulla on jotain haasteita, mitä mun pitää tehdä tai että mä käyn jossain tai silleen. Mutta katsotaan nyt. Laitan mun ihanan rakkaan smoothie-serumin ekana. Siis jos mun pitäisi päättää, että mikä mun style on, niin se on niinku Clean Girlin ja Baddien niinku yhdistelmä. Mutta ehkä vähän enemmän Clean Girl. Ja mä aion, mä menen todennäköisesti huomenna, mutta mä menen silloin Idaparkkiin mun kaverin kanssa, jos mä saan kyydin, koska me ei tänään päästy ja mä oikeesti rakesin. Mä en saanut mistään kyytiä, niin sen takia ei päästy. Mä luulen, että mä huomenna saan kyydin. Mutta joo, me mennään sinne ja mä käyn ostaa vähän vaatteita, koska mä rakastan vaatteita ja mä aion tuunailla mun omia vaatteita. Mä haluan nyt ostaa jotain vaatteita, mitä mä voin ihan itse tuunailla, että mä haluan pitää niitä sellaisena, tai voinhan mä pitää, jos mä haluan, mutta silti enimmäkseen nyt sitä tuunaustarkoitusta varten. Ja sori, mulla ei ole tässä mikkiä, koska mun mikki varmaan unohtui mun kaverille yöksi. Siis kun mä olin yötä siellä eilisestä tähän päivään, eli 3.–4. päivään ensimmäistä. Mutta joo, se on varmaan siellä, mä käyn hakea sen joskus. Varmaan huomenna. 5.1. Ei sen enempää, mutta nyt kasvovesi. Mä rakastan tätä kasvovettä, koska tää on niinku ihan kuin maitoa, johon on sekoitettu vähän vettä niin. Että kattokaa. Mä laitan tähän. Kattokaa, se on valkoista. No. Siitä näkyy, että se on valkoista. Kyllä te näette sen tarpeeksi hyvin. Nyt meinaa tippua mun syliin, niin mä laitan tänne nopein. Levittää tän. Mä en tiedä, mitä mä tässä enää jäppään. Mun jäppäykset on jotenkin ihmeellisesti loppu. Ihan täysin loppu. Mutta mä kuvaan kyllä videon tuosta, kun mä menen kaverin kanssa Idaparkkiin. Ja silleen, että ei hätää, saatte siitä videon. Mä luulen, että kun mä laitan tämän videon, niin mä saan pari seuraajaa. I'm so pretty. Ja jos joku toisin väittää, niin aion silleen, what are you talking about? Joo, mä oon siis ihan paska enkussa, että älkää välittäkö, jos mä sanon jotain enkuksi väärin, ja jos mä sanon jotain enkuksi väärin, niin älkää siis tuomitko. Voitte kyllä korjata, mutta älkää silleen tuomitko silleen, jos mä sanoisin nyt jotain, että se ei sanota tolleen, vaan se sanotaan tolleen, silleen, esim. Anteeksi, minulla on käsi ylhäällä, että sulla tuli pieni virhe. Mä voisin korjata sen silleen. Tulee niinku kivasti, koska kukaan ei tykkää niistä maailman ärsyttävistä ihmistä, jotka kommentoi sille itse asiassa, mitä? Sillä oikeesti. Se on mennyt tonne silleen, että toi pohja on ihan tyhjä. Mulla on karva tossa. Mun sormissa on karva. Mä en saa tätä pois. Hei, mä sain. Mun hiukset tulee tähän tielle. Ja joo, tää näyttää ehkä vähän paljolta, mutta älkää välittäkö. Ihan kun mä puhuisin vain yhdellä ihmisellä, siis oikeasti. Mä myös haluan tehdä YouTube-videoita. Mä oon sen takia, koska mä rakastan tehdä videoita. Ja mä jäppään 2, 4, 7 videoilla.
niin mä voin tehdä YouTube-videota, jos mulla on jäppää. Silleen, niinku, en mä tarkoituksella tee jäppäisvideoita. Mä teen tällaisia jäppäisvideoita. En. Vaan siis... silleen kun mä teen näitä videoita, niin mä usein jäppään ja sitten en tee siinä mitään. Mutta kun mulla on idea tähän jollekin videolle, niin siinä mä saan jäpätä siinä välissä vaikka kuinka paljon. Vaikka mä en varmaan suurinta osaa niistä jäppäyksistä laitat videolle. Mutta, tuossa meni älyttävä karva. Mutta silti saanhan mä ainakin jäpätä. Ja siis, mä en vielä tiedä, että tai kun mä teen Tokapoka-kanavan. Au. Ihana, pinkki tablettikynä. Sitten Tokapoka-kanavalle, että mun ei tarvitse vetää sitä sormin. Olen kuvaaja ja editoida. Ja joskus mun parhaat kaverit pääsee videolle ja muut kaverit. Joo. No, I'm ready. Mutta niinku... Jos haluatte, että mä teen part 2, että mä kerron asioita musta tai jotain, niin laittakaa kommentteihin. Please. Ja muistakaa, 1000 tilaajan spessu. Mä pidän ponnaria ja tohjuksia päässä näin koko päivän. Ja käyn julkisella paikalla tai jossain muualla. Moikku!